si le to pillat. Botti safka to venta, iski tää vaan kovempaa. Tätä ei osannut odottaa. Korona, korona, nuori korona flex. No niin, moi vaan kaikille. Se on meillä, sen nimi on Jonttu Vlogs ja tervetuloa uuden videon pariin. Joo, kuten te muistatte, kun mä toivoin uutta kaiutinta keväällä, niin mä sain, mut nyt ilmeisesti hän on sanonut irti itsensä. Eli tämä puoli, se jostain syystä niinku tärisee, kun kuuntelee musiikkia. Sitten tämä niinku tämä puoli oli se, joka tärisee jatkuvasti, kun kuuntelee musiikkia. Sitten tämä ei. Et mun JBL:llä on valitettavasti rikki. No, kai mä sitten totuttelen vaan sitten siihen mun kuulokeisin jatkossa, jos mä haluan kuunnella musiikkia. Jos mä olen yksin keskustassa liikkeellä, niin mä kuuntelen musiikkia kuulokkeista. Ja aina kun mä olen kämpiksen kanssa liikkeellä, niin sit olen ilman musiikkia. Toi oli aika hyvä kaiutin, mitä sain kokea. Mutta nyt se ilmeisesti hajosi, mun kaiutin. En lähde korjaamaan sitä, kun mä en osaa. Mä olen yrittänyt etsiä korjausohjeita, miten korjattais, mut mä en tajua miten. No, kai minä sitten käytän kuulokkeet. Noi kaiutnime on varmaan sen verran kirottuja, että mä en osaa käyttää niitä. No, aina ei ole jollain, millä kuunnella musiikkia. Vaikka olisi ihan kiva käyttää kaiutinta. Mut ei sitten. No, jatkossa mä en enää halua uutta kaiutinta. Toi oli viimeinen kaiutin minun käyttöön. Että joo. RIP JBL 2020. Joo. No, ei siinä mitään. Mulla on sit kuulokkeet. Jos mä haluun kuunnella musiikkia matkalla, niin mä kuunnella kuulokkeilla. Täytyy sit vaan jotenkin keskittyä siihen liikenteeseen, ettei jää vahingossakaan auto alle. Nimittäin mä olen meinannut jäädä kerran. Ei auto, vaan rekan alle meinannut jäädä, kun
oli keskittyminen muualla, mutta jatkossa täytyy yrittää keskittyä. Mutta nyt kaiutin on sanonut irti itsensä. Se passo ei halua enää toimia niin kuin pitäisi. Niin minä en aina enää jatkossa aina häiritse ihmisiä. Jos mä haluan kuunnella musiikkia, niin kuulokkeet käyttöön. No, ei aina jatkostu valituksia, että laita se hiljemmalle. Et, joo. RIP JBL Kaiutin 2020. Nyt toi oli mun viimeinen kaiutin, mitä mä homman tai hommasin. Että joo. Ei enää uutta kaiutinta. Toi saa olla tuolla kaapissa. Mä en tarvi sitä minnekään. Minä luovutin. Kärkkäisillä olis, en mä tiedä, halpa kaiutin. Oisko ollut just tollanen JBL Extreme, oisko ollut jotain 190. Meinasin aluksi, että ostais uuden kaiutimen, mutta sitten mä ajattelin, että mitä turha, jos se ei mene rikki, niin minä en osta enää uutta kaiutinta. Mutta joo, se on sitten. Moikka boy! Joo. Kalliolla, kukkulalla, katotaan miten Suomi kossuu, hukkuu 1000 kiloa kukkaa on mullan alla. Reppu de fani, ettei halu törmää tuttuu, hei virkamies, älä vaivaudu tänne, täällä se rosvo ystävämme.